tarina talli. No periaatteessa mulla jossain vaiheessa mä Mun pleikkari hajosi mä vein sen korjaukseen Ranskassa, mulla oli semmoinen korjaaja, ja siellä oli kitarakauppa vieressä, mähän kävelin sisään, ja, aloin vaan soittaa kitaraa. Mä tämä aika hauska juttu, ja otin kitaran mukaan, ja sitten tavallaan se pleikkari vaihtoi kitaraksi, ja sitten sit mulla oli aina kitara mukana. Ja sitten, mulla oli se aina mukana, missä vaan juhlisi. Mulla on va urheilussa varsinkin mä aina luulen, että mä oon paras, niin tai tässä on aina mun mentaliteetti, miksi mä kisailen tai jotain, niin, niin, tota, niin sama mulla oli kiitarassa tosi paljon, anteeksi kaikille kavereille, jotka on joutunut kuunnella aina, että kun tämä biisi. Mutta sitten joku päivä mä soitin Mannisen Jaakolle, joka asuu kustia Manne Beats and muista ja se asuu Losissa nyt, mutta hän sitten tota, sattuu studioon, niin kokeillaan. Ja silloin tehtiin toi Crucify ja God's so heti. Like, rescue Me ja Crucify Legabissa, sit Rescue ja God hän Ja sittenhän se menikin heti radiosoittoon se Rescue Joo. Että se lähti aika nopeasti siitä se. Mutta ymmärsikö mä oikein, että sä et ollut siis lapsena soittanut kitaraa? Että sä otit se kitaran käteen, vai oliko sulla joku musiikillinen tausta? Ei, mun äiti, äiti, on hyvä laulaa, mutta muuten ei, niinku, ei todellakaan. Mun suvus mun ei kukaan hirveän musikaalinen. Mä, mä räppäsin paljon Mulla sen takia on vieläkin ongelmia ryhdinkaan, kun oli, te, muistat, se Chris Cross aika kun niin ne taskut, niin käveli näin niin pitää, <laughs> mutta ei kyllä. Ei ollut. Mutta siis, eli sä oot ollut reilu parikymppinen sitten jotakin, tai parikymppisen kiertoon, että ostat kitaran, ja alat sitä soittaa. Ja sä oot siis itse oppinut siihen. Joo, se eihän mä vieläkään osaa niinku so, sointuen nimi tai jotain. Se oli paras sana, kun oltiin, jos vaikka mä lämp me lämpettiin roksetteja tuolla, oliko se Hartvalarannalta jossain, niin sitten kun äh, mä huudan mun, äh, joka, Jari Ilomäelle, joka soittaa Kajakon bändissä näissä, niin mä huudan sillä, että hei, et mi, mi mikä, kun mä unohdin joku soinnun, niin sanoit, soita se F7. Mikä? Sun pitää näyttää, en mä tiedä mikä F7 Että sehän on, kaikki tuli aina niin kuin päästä. Että mä niin op opin vaan soittamalla. Mutta se, se kiroli... ehkä teki sitten vähän omalaatuisenkin, että kun usein jos sä oot tosi taitava, jossa moni, kitaristi kaveri niin superhyviä kitaristia, kun ne tekee biisejä, niin niistä tulee niin monimutkaisia, kun siinä pitää olla se mahtava kitara ja, ja hyviä lauleja, niin sitten sit tulee ehkä liian vaikeaa niin normikuulijalle. vielä, mä en vieläkään ihan tajua, että saatat kitaran, niin mistä sä rupeat sitä, sit, miten sä rupeat sitä harjoittelemaan, koska eihän silloin käytännössä mitään nettitutoriaaleja ollut tai YouTube-videoita. Mä vaan soitin. Siis sä vaan jotain soitit Joo. ja sitten mietit, että tähän kuulostaa hyvältä. Joo, sitten mä olin paljon Barcelonassa puistossa, missä oli soittajia kysyn aina. Ja mulla oli paljon kaveri Suomessakin, jotka soitti kitaraa, niin kysyn niiltä. Ja... Mutta en mä kyllä ikinä sit, mun mielestä kitara tunnella käynyt tai, tai missään. No, Mitä mistä sä tiesit, miten sä laitat ne sormet siihen kaulalle, että siitä tulee järkevän kuulunen sointo? No mä muistan, että joskus semmoisen sointu vihkoikin, mutta en mä niitäkään oikein katso. Enemmän opin niin kuin muilta. Niin, katsomalla. Mä ne mä... solin, niin joku, nä, otan näin ja otan. Ja sit vaan soitin. Okei. Okay. Mä kyllä vaan soitin sitä paljon. En mä kyllä tänä päivänäkään hirveän hyvä kitaristi ole, mutta, mutta niin kuin tarpeeksi hyvä, että pystyn niin säveltämään ja, ja tehdä, kirjoittaa biiseet. Ja olit sä itse kirjoittanut just nämä Rescue ja... Joo, kirjoitin. Ja, ja, no, jotkut noista ekasta, niin mulla oli se vieläkin mun mallikaveri David. Taitaa asu Kreikassa nyt mutta hänen kanssa kirjoitin paljon silloin. Joo. Mutta no Rescue Meet ja Social Brothers omiin, mutta jotain niistä biisistä kirjoitettiin yhdessä kanssa. Oi, aika hurja tarina tämäkin. Sä, niin kuin, sä oot mystinen mies, että ensin sut kadulta malliksi ja sen jälkeen sä ostat kitaran ja perustat bändin. humane, vai miten se lausutaan? Joo, humane. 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 Mä muistan, mä katsottiin jostain kirjasta, kun mä olisin silloin, että me niin <laughs> joku, joku syy, mitä voisi vaan keksiä, kun on nuori. Niin. Joo. 2004 taisi olla silloin, kun Joo. syntyi. Joo, silloin. ja tosiaan aika, aika, saman tien tuli radiosoittoa ja Joo. kansainvälistä huomiota myös. Joo, käytiin kertaa Saksassakin ja, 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 tota, oli se jossain Saksan radiokanavalla toiseksi soitettu tai, Jack Johnsonin jälkeen. Ja sehän vähän pilas se Jack Johnson, koska me oltiin tosi lähellä tehdä tosi iso diili sinne universelle, mutta sitten piti, otti niinku Jack Johnsonin, kun se oli vähän saman tyylistä, Joo. mikä oli varmaan ihan hyvä valinta niiltäkin, mutta niin siihen tippui niinku se semmoinen megadiili, oliko se Universalin kanssa tai jotain. Ja sitten Edel, Edelin kanssa, edes mennyt Edel, ne, tota, nekin halusi tehdä jotain, mutta ne sitten laittoi koko budjetin johonkin Cindy Looperin tai jonkun tämmöisen albumin, joka ei menestynyt. Sitten se, tai se oli norjalainen se toimitus, jota se laittoi mulle viesti joskus sen jälkeen, että ne, ne mokas siinä, että olisi pitänyt valita teille. Oh, Ai yeah. jaa. Joo, mutta on meillä ollut siis paljon. Meidät lennätettiin silloin Nelly Furtadon-managerin lensmeet silloin, jolla on luksuskoneella lensmeet ja Sitten se oli ihan hurja. muut ja Jaako ja sitten hirveät juhlat ja siis semmoista juhlaa, että ei edes puhuta tästä ja tästä ja ne sitten niin kuin viideltä aamu tulee kuski hakea, Sitten mun pitää soittaa niin kuin Universalin pomolle akkaripys, mä olen aivan sekas. <laughs> mä sitten voinut sanoa, mutta ne sitten kans tarjosi diilin niin kuin, Mutta se oli niinku 14 albumia. Ja 14. suomikin, joo, suomikin pois. Niin kuin periaatteessa ne sitten omistaa met loppuelämään. Ja ei saa tehdä millään muun nimeltä tai jotain. Siinä oli ja sitten se oli niin kuin, että se ennakkointi, että se joku kymppitonne, se nousee joka albumi. Mutta me sitten keskusteltiin pitkään, mutta me ei otettu sitä. Mä en koskaan kuullut noin pitkästä levydiilistä. Koska Joo, toi on niin, silleen tyhmä niin, diili. Niin, koko elämä. Että mitä jos yhtäkkiä se eka levy, siitä tulee valtava, niin sit saat 13 levyä kiinni jossain aika huonossa sopimuksessa. Niin, ja mitä jos, jos, tota, jos niinku, vaikka sä sä et enää halua tehdä niitä kanssa, se olisi ollut mahdotonta. Sekin. Periaatteessa mä en olisi voinut tehdä musea suomen kielellä. Mutta se oli se lähellä, kun ne teki sen niin hyvin, kun oli niin mahtavat kaikki, Mitä, miten ne omat kuskit ja sitä ja tätä, niin oli se kyllä lähellä, että siellä aamulla vaan. Niin. Mutta onneksi näytin laki meidän sanat, että voi missään nimessä allekirjoittaa. Tuo on suurin piirtein sama aikaa, kun Sunrise Avenue on ollut aktiivinen, mutta ennen kuin Sunrise Avenue meni Saksaan, niin se on varmaan, no, 2005 vuoden jälkeen varmaan kuitenkin nyt ulkomuistista heitän. Joo, on. Mutta, mutta siis toi jo, että on noin hilkulla siellä, niin se on tosi kova temppu. Mikä se salaisuus oli, miksi te olitte niin suosittuja? No, olihan se vähän erilaista musaa silloin ehkä. Ja sitten se oli jollain tavalla musa, no muusikko tietää, kun sä sävelet tai itse kirjoitat, niin se eka-albumi on aina se aidon se humanex, se jollain tavalla onnistu siinä. Ja sit me, ei, me ei käytetty autotuneen missään, yhdessäkään biisissä tai mitään. Mä muistan, että Jaakko sanoi, että pidetään se just tommosena. Että siellä on falska äänet vähän siellä mutta me pidetään tosi aitona. Ja sit oli oikeita tarinoita, mitä on kokenut. Mun mielestä siinä on hirveän iso ero. Että kyllä se huomaa aina, että kuulet sä sen surun tai, tuommoista. tai Mun mielestä sitä puuttuu nykymaailman biisistä aika paljon ehkä myös. Että, se on niinku, huomaa, että se on kirjoitettu ja laulaa. Mutta ehkä se oli semmoinen aito ei ole tarkoitus vähätellä ollenkaan sun musiikillisia ansioita tällä kysymyksellä, mutta oliko jotain, luuletko, että jotain boostia sait siitä malliurasta myöskin? Että se no mä luulen, isosta... että paljon oli ul ulkonäöllisesti kanssa tekemistä. Mulla on semmoinen pitkä vaaleetukka ja eihän, niitä ehkä siinä vaiheessa ei ollut TikTokia ja Instagramia, että ei niitä joka, joka löytynyt. Että helpompihan se oli myydä semmoista sitten hulivili, iso hulist, kundi <laughs> varmaan. Niin. Olisin varmaan paljon tekemistä.